Tervehdys ja tervetuloa Pyttis TV:n ensimmäiseen, voisiko sanoa suorastaan avajaislähetykseen. Olemme tässä Elämysmatkailukeskus Siriuksen pihalla. Pyhtää on mukana valtakunnallisen erä- ja luontokulttuurimuseon hakemuskilvassa ja Pyhtää on selvinnyt 5 parhaan joukkoon, siis voisi sanoa, että finalistien joukkoon. Siriuskin on mukana tässä Pyhtään hakemuksessa omalla panoksellaan, mutta varsinainen museon tontti löytyy tuolta Siriuksen takaa. Ja nyt kohta lähdemmekin katsomaan, mitä sieltä oikein löytyykään. No ainakin Seiskatie on riittävän lähellä, että ei ole mitään epäilystä siitä, etteikö tänne löydä, jos Helsingistä päin tai pääkaupunkiseudulta ylipäätään tulee tänne museon tontille. Ainakin tänne museolle on löytänyt jo tiensä meidän Laura. Moi Laura. Moi Jari. Eli Laura Lahti on Pyhtään kunnan elinkeinopäällikkö ja Laura on myös arkkitehti, eikä ole ihan vähäpätöinen syyllinen siihenkään tietysti, että just tästä on löytynyt tämmöinen tontti. Mitäs tämä museon tontti on valikoitunut just tähän kohtaan? No tämähän on tosi luonteva sijainti tuommoiselle museolle. Tosi hyvät liikenneyhteydet, E18 tuossa vieressä. Ja sitten toisaalta tässä on koskematonta luontoa tämä melkein koko tontti. Vähän toi liikenteen melu tähän kuuluu, kun tuossa tukkirekka ajaa just ohi. Ja mites me tämä ratkaistaan? JKM arkkitehtitoimistohan on suunnitellut meille tähän hienon museorakennuksen, joka toimisi tavallaan myös melumuurina tähän tontille. Niin, eli me laitetaan se takaseinä tuohon tielle päin. Kyllä, kyllä, ehdottomasti. Ja sisäänkäynti on täällä sitten kirkonkylän puolella. Joo, joo. Ja siitä avautuu sitten hienot näkymät tuonne koskemattomaan metsään, johon sitten voidaan myös sijoittaa tällaisia erätoimintoja, jotka voidaan kytkeä sitten siihen museokokemukseen. Tai yksi asia on tietysti se, että tässä on tämä Elämysmatkailukeskus jo vieressä, niin tässä on ilmeisesti kunnallistekniikka ja tämmöistä asiat sitten helpolla hoidettavissa tähän, kun ollaan jo vähän niin kuin valmiilla apajalla. Kyllä, ilman muuta. Eli tavallaan toi Sirius mahdollistaa sen, että kaikki infra tähän on rakennettu jo ja helpottaa tavallaan sen museon sijoittumista tähän. Mitäs kaikkea tässä tontilla nyt sitten on? Ensimmäisenä tietenkin toi valtava melkein 6 hehtaarin metsä, josta löytyy siis hienoa mäntypuustoa ja myös tosi hienoja kallioseinämiä tuolta vähän rannan lomasta. Ja toki tämä tontti rajoittuu tuonne Kymijokeen. Tästä kun lähtee metsäpolkua, luontopolkua pitkin tonne, joka tuohon sitten rakentuisi, niin päätyy tuonne joen rantaan, josta sitten mahdollisesti voisi lähteä jollain vesibussilla tuonne katsomaan saaristoa tai Kymijokea. Tai tuurimoottorilla, niin kuin täällä päin sanotaan. Niin. Lähdetään katsoa jokiranta. Lähdetään. Nyt meillä on tässä hieno museotontti, mutta ajatuksellisesti museo voisi tietysti olla paljon laajempi. Kun meillä on tässä Pyhtäällä 2 kansallispuistoa, niin miten laajaksi no henkisesti näyttää museo? No kyllähän tässä on nimenomaan ollut ajatuksena se, että tavallaan tämä tontti sijaitsee vaan tavallaan portaalina tähän koko luontoympäristöön. Valkmusen kansallispuisto sijaitsee tässä ihan läheisyydessä sekä itäisen Suomenlahden kansallispuisto. Jos ei se riitä, niin otetaan vielä pohjoisesta Kymenlaaksosta Repoveden kansallispuisto apuun. Meillä on tosiaan 3 kansallispuistoa tässä. Tässä pitää tietysti muistaa, että museo on myös kalastusmuseo. Millä tavalla Kymijoki saadaan tähän mukaan? No tietenkin jo pelkästään sillä, että tontti sijaitsee tässä Kymijoen varrella. Ja Kymijokihan on ainut eteläisen Suomen lohijoki. Siinäkin niin kuin valtavat mahdollisuudet. Jos ei Kymijoki riitä, niin voidaan lähteä myös merelle. Niin, sekin vielä. On tässä Pyhtään kunnalla omaakin rantaa, mutta siltä se nyt vähän näyttää, että aikanaan museon rantaan pitää kyllä laittaa jonkunlainen laituri, että siitä pääsee Strukan sululle ja eteenpäin kohti
merta sillä tuurimoottorilla lähtemään ja pääsemään siitä tosiaan sinne itäisen Suomenlahden kansallispuistoon saakka, josta toivon mukaan tulee osa valtakunnallista erä- ja luontokulttuurimuseota.